Ajattelin pitkästä aikaa tehdä kuulkaa tämmösen pienen life update-videon, koska viimeisimmästä kerrasta, mitä ollaan täällä julkisella puolella jotakin keskusteltu meikäläisen elämästä, niin siitä on kuulkaa aika pitkä aika. Silloin 2023, kun lopetin tämän julkisen puolen YouTubettamisen kokonaan, niin siinä meni aika kauan aikaa sitten siihen ihmettelyyn, että mitäs nyt sitten oikein. Että kun on tottunut tekemään koko ajan jotain semmoista videota ja olemaan tuossa YouTube-hommassa mukana, niin sitä vähän jäi semmoinen tyhjiö olo siinä kohtaa, eikä oikein tiennyt, että mitä sitä nyt pitäisi oikein tehdä. No kyllä siinä varmaan kuulkaa meni puoli vuotta tai vuosi, kun mietittiin vähän, että mitä tässä oikein elämällä tehdään. Ja oli nimenomaan vuosi 2024 ja suunnilleen siinä kesäkuussa, toukokuu-kesäkuu, niin oli vähän semmoinen fiilis, että pitäisiköhän tässä oikeasti nyt muuttaa oikein kunnolla elämää, koska mä lopetin YouTuben kokonaan, niin pitäisikö tässä nyt sit oikein pistää rantaliksi ja muuttaa se elämästä oikeasti ihan ylösalaisin. No homma laitettiin sitten sillä liikenteeseen, että lähdettiin terveellistymään. Ihan ensimmäiseksi muutettiin ruokavalio sillä tavalla, että enää ei mässäilläkään niitä karkkeja ja herkkuja koko ajan, vaan kerran viikossa ainoastaan. Se on yksi päivä, mikä on nyt ollut keskiviikko esimerkiksi. Ja silloin saa syödä herkkuja. Se on herkkupäivä ja siitä ei ripsuta. Sitten toinen asia oli se, että pitäisi aloittaa liikkuminen. Ja sitä kun on 30 vuotta ollut niin sanotusti liikkumaton ihminen, niin voitte kuvitella, kuinka vaikea se on oikeasti lähteä elämäntapa muutosta tekemään tolla skaalalla, että muutetaan syöminen, muutetaan liikunta. Se oli aika iso steppi siinä kohtaa. Mutta se oli tosiaan se, että nyt lähdetään liikkumaan ja nyt aletaan oikeasti syömään terveellisesti. Aloitetaan semmoinen oikein kunnon elämäntaparemontti. Elämäntaparemontin lisäksi sitten niin tuli myös tehtyä tämmöinen näköremontti. Eli en ole koskaan elämässäni käyttänyt silmälaseja, mutta nyt ajattelin, että koska tässä laitetaan tosiaan ihan kaikki uusiksi, niin laitetaan nyt sitten myös lasit uusiksi. Eli kävin Nissenillä, ostin ensimmäiseksi yhdet lasit, mistä en sitten loppupelissä tykännytkään, mutta sitten menin uudestaan sinne hetken päästä ja tilasin nämä lasit, mitkä nyt meikäläisellä on päässä. Tämmöistä hieman retrofiilistä tuovat lasit. Mä ainakin tykkään näistä erittäin paljon. Lasienkin käytön opettelussa oli oikeasti aika vaikeeta. Se, sanotaanko, että ensimmäinen 2 viikkoa oli todella nihkeetä. Ei sitten millään pystyä käyttämään näitä. Koko ajan teki mieli ottaa nämä vaan pois ja katsoa, että onko nämä nyt oikeasti, miten nämä on näin vänkyrällä ja istuuko ne naamaa vai eikö ne istu. Mutta loppupelissä sitten kaikki meni ihan hienosti, kunhan 2 viikkoa siinä taisteltiin. Ja sitten saatiin meikäläinen tekemään yhteistyötä lasien kanssa. Päätin sitten tosiaan sillä tavalla, että 5 päivää viikossa pitää olla oikeasti jotain liikuntaa ja semmoista oikein kunnon hikoilua, että päästään läskeistä eroon. Niin siinä tuli sitten mietittyä, että pitäisikö ostaa salikortti vai pitäisikö käyttää hyvästä tätä meidän yläkertaa, mikä täällä nyt on. Että pitäisikö tänne yläkertaan rakentaa sali. Eli ostaa omat tarvikkeet ja siivoa tää siihen kuntoon, että tänne oikeasti pystyy tuomaan tavaraa. Ja tehdä tästä semmonen oikeasti kotisali. No, koska meikäläinen on aina kaikista projekteista tykännyt, niin se saliprojektin hommahan kiinnosti sitten kaikista eniten, eli lähdettiin niin sanotusti tekemään sitä omaa salia tänne. Ihan ensimmäiseksi hommattiin toi sininen juoksumatto tonne, mikä ei välttämättä nyt kuvissa näy. Mutta se hommattiin ihan ensimmäiseksi. Kaikki lähti siitä liikenteeseen. Siihen aikaan meikäläisellä oli vielä semmonen sininen Peugeotin 307, missä oli peräkoukku. Laitettiin siihen perävaunu perään ja lähdettiin tonne johonkin Hyvinkään suunnille sinne vielä siitä tonne etelämmässä. En nyt valitettavasti muista, että mikä se kaupungin osa oikein oli, mutta lähdettiin sieltä hakemaan sitten tuommoista juoksumattoa vaimon kanssa ja päätettiin, että tästä se nyt lähtee. Tästä se hupsun kuntoon lähtee. Melkein heti ton juoksumaton jälkeen tuli sitten toi penkin hankinta, mikä näkyy kyllä tuossa taustalla. Se hommattiin toiseksi salilaitteeksi tänne näin. Ja se oli se ensimmäinen generaatio tästä meidän salista periaatteessa. Tehtiin sillä tavalla, että kun toinen meistä oli tuossa juoksumatolla, niin toinen nosti rautaa penkille. Sitten vaihdettiin jossain välissä ja sitten se oli oikeastaan siinä. Siinä kohtaa oli tosiaan painoa 106,5 kiloa, kun aloitettiin tää homma. Se oli heinäkuuta 2024. Ja tosiaan sillä tyylillä lähdettiin tekemään hommia. Ja silloin ei oikeasti jaksanut mitään muuta kuin kävellä tuossa juoksumatolla. Ihan vaan semmoista tepastelua puoli tuntia päivässä. Silloin aloitettiin niin simppelillä asialla kuin puoli tuntia päivässä. Ihan vaan tepastelua. Jos joku on käynyt noilla juoksumatoilla tai kävelymatoilla,
niin mä kävelin aluksi 3, josta mä sitten nostin sitä 3,5 niin pikkuhiljaa siinä puolen tunnin aikana. Ja se 3 on oikeasti se on semmoista löntystelyä, että näin jälkikäteen sanottuna. Mutta se oli oikeasti rankkaa silloin. Kun et ole 30 vuotta tehnyt yhtään mitään, et mitään mistä tulisi vähänkään hiki, niin kyllä se niin 3 oli vaikea oikeasti niin kävellä puoli tuntia putkeen. Sen jälkeen tämä meidän salihomma onkin sitten jo levinnyt aika lailla käsiin. Täällä on tosi paljon kaiken näköistä laitetta ja vermettä. Meillä on kohta koko kyläkerta niin käytetty näihin laitteisiin, mikä on tosi mukavaa. Mutta ei näistä laitteista sen enempää tähän vielä yritetään pitää kuitenkin suht lyhyenä tämä pätkä saattaa olla, että on kyllä nyt jo aika pitkä. Mutta joka tapauksessa niin semmoinen elämäntaparemontti aloitettiin silloin heinäkuussa 2024. Ja nyt on tosiaan, onko nyt syyskuu 2025. Eli vuoden päivät ollaan tehty tätä ja ollaan oikeasti jaksettu tehdä. Joka ikinen viikko pidetty ainoastaan se 1 karkkipäivä, mutta huomatkaa, että joka ikinen viikko me ollaan myös pidetty se karkkipäivä. Eli ei tän ole tarvinnut olla semmoista ihan älytöntä kidutusjuttua, ettei mitään saa syödä yhtään millään tavalla. Ja joka viikko me tehdään tosiaan terveellistä kotiruokaa täällä näin. Ei mitään semmoista uskomatonta kalorien tuommoista laskentaa ja semmoista, että pitää olla just eikä melkein jotakin. En ole kertaakaan tämän vuoden aikana laskenut oikeasti kaloreita. Nyt vuoden jälkeen, kun on hommia tehty tässä näin oikein urakalla, niin paino on 89,5 kiloa tällä hetkellä. Eli runsaat 15 kiloa on lähtenyt yhdessä vuodessa pois. Se on aika hyvä saavutus kyllä. Omasta mielestä ei tarvi enää hirveästi kyllä lähteä pois, että aika lailla maksimissaan 5 kiloa. Et sitten jos 85 kiloa se oli alkuperäinen tavoite, niin siinä on sitten hyvä olla. Sitten jos haluaa, niin voi alkaa kasvattaa sitä lihasmassaa, mutta eipä sillekään oikeastaan ole mitään tarvetta. Voin kyllä sanoa, että kaikista parasta tässä hommassa on ollut oikeasti se, että ihan normaali arkielämä helpottuu ihan uskomattomasti, kun alkaa laihtumaan ja kun alkaa oikeasti kuntoilemaan. Jaksaa mennä ja kävellä oikeasti johonkin, jaksaa mennä portaat ylös. Niinkin simppeli asia, kun portaiden kapuuminen voi oikeasti olla joskus liikumattomana tosi vaikeeta, tai no ei vaikeeta, vaan raskasta. Mutta sitten kun oikeasti jaksaa vaan ponnistaa, niin puolen vuodenkin jälkeen se ero oli ihan uskomaton. Se oli oikeasti iso ero siihen. Niin. Ja varsinkin ihmiselle, joka ei ole koskaan liikkunut yhtään mitenkään päin, niin se on oikeasti tässä vuodessa se on ihan sanoin kuvaamatonta. Mä en pysty tässä kuvailemaan sitä nyt tälle extemporeen mitenkään muuta kuin, että se ero on ihan uskomattoman mahtava. Yleinen jaksaminen on parantunut ihan uskomattomasti. Ennen sitä tarvitsi koko ajan kaikennäköisiä päiväunia esimerkiksi. Nykyään ei tule paljon päikkäreitä nukuttua. Joskus ihan nostalgia syistä niin tulee kyllä käytyä päikkäreillä, mutta ei niitä sinänsä tarvisi ollenkaan. Jos nyt nopeasti käydään läpi tässä, että mitä täällä meidän kotisalilla on, siitä löytyy kyllä kotisalin rakennusvideot tuolta kanavajäsenten puolelta, mutta meillä on 2 juoksumattoa, meillä on penkki, sitten meillä on tommonen S-tanko tossa noin, soutulaite, mikä on nyt viimeisin ostos, sitten meillä löytyy toista huoneesta vatsalihaslaite, selkälaite ja sitten meillä on myös nyrkkeilysäkki siellä. Sen lisäksi on tulossa tänä vuonna vielä 1 härpäke tonne noin ja sitten ensi vuoden puolella 2 muuta juttua. Mutta niihin ei vielä perehdytä, koska niistä tulee sitten taas omat videonsa aikanaan. Mutta tällä hetkellä on semmonen kotisali täällä näin, että kyllä tälle on ihan mukavasti tekee kaikki semmoiset liikkeet, mitä nyt haluaa perusliikkeitä tehdä. Melkein haluaisin tällä videolla myös sitten jo kannustaa kaikkia, ketkä nyt sattuu katsomaan, jos on joskus yrittänyt aloittaa sitä liikuntaa niin kuin mekin ollaan ja minä olen. Mutta se on aika useasti feilannut. Että en edes tiedä kuinka monessa yritystä oikeasti oli, kun tämä oikeasti nyt onnistui. Mutta että kannattaa vaan oikeasti jaksaa yrittää. Kyllä se sitten jossain, joku kerta niistä kaikista, niin sitten se menee silleen suoraan nappiin. Ja sitten sitä oikeasti jaksaakin jatkaa. Mutta mun mielestä se koko homman avain on oikeasti se, että jos lähtee muuttamaan elämäntapaa tolla tavalla tai alkaa yleensä kuntoilemaan, niin kyllä siihen kannattaa ottaa se syömisen, se oikeanlainen syöminen mukaan. Koska ilman sitä syömistä tai sitä terveellisesti syömistä, niin ei siitä oikein tuu mitään. Muutaman kerran olen koittanut myös alkaa liikkumaan, mutta sitten syönyt silleen sontaisesti, niin ei siitä tuu yhtään mitään. Kun ensinnäkään ei laihdu yhtään mihinkään, niin sitten kun sä teet sitä vaikka 1-2 viikkoa ja sä et pääse mitenkään edistymään siinä, niin ei siitä tuu semmoista tunnetta, että hei, nyt tää on hyvä jatka, kun tässä menee hienosti homma.
Mutta esimerkiksi nyt tää kerta, kun tää oikeasti onnistukin tää homma, niin heti muutaman viikon jälkeen huomasit, että oikeasti paino lähtee tippumaan. Ja silloin kun sä aloitat ensimmäisen kerran ton laihdutuksen ja liikkumisen, niin se tippuu aika äkkiä se paino. Totta kai sitten tulee justiinsa muutaman kuukauden päästä tai puolen vuoden päästä semmoinen jakso, että se oikeasti menee aika nihkeästi alaspäin, mutta menee kumminkin. Mutta silloin sä oot saanut jo aika paljon sitä motivaatiota siihen, että oikeasti nyt jaksaa tehdä tätä, koska sä oot huomannut, että tää toimii. Ja se on ihan terveellistäkin. Muistakaa, että se on hyvin terveellistä laihtua hitaasti. Eli alussa se on ihan normaali, että laihdutaan nopeasti. Mutta jossain kohtaa oikeasti se hitaasti laihtuminen, niin se on hyvä asia. Että ei vaan lipsata sit sinne kaikennäköisiä ongelmia niin sanotusti. Mutta joka tapauksessa kiitos oikein paljon kun kattelitte videon. Tää oli tämmönen ihan pieni pätkä siitä, että mitä elämään nykyään kuuluu ja mitä oikeastaan tuli isoin asia, mitä tuli muokattua sen jälkeen kun lopetin tuon julkisen YouTubettamisen kokonaan. Et hetken aikaa mietittiin, että mitä sitä oikein pitäisi tehdä ja sit laitettiin niin sanotusti koko homma ihan uudestaan. Ei muuta kuin tosiaan vielä kerran erittäin hermeettistä illanjatkoa kaikille ja nähdään sitten jossain kohtaa seuraavassa videossa. Kiitos paljon kun katselitte tämmöisen pätkän.